Me rakennetaan meidän unelmaa merenrannalle, eli me ollaan rakentamassa tällaista jämeräkivitaloa tänne aivan Loviisan lahdelle, Kuningattaren rannan asuntomessualueelle, merelliseen ympäristöön, mistä tulee meille meidän loppuelämän koti. Meidän edellinen koti on, tai nykyinen koti vielä toistaiseksi, on jämerä myöskin ja asumme Porvoossa. Ja rakennettiin tämä meidän jämeräkoti Porvooseen niin melkein 20 vuotta sitten. Me ollaan oltu äärettömän tyytyväisiä meidän jämeräkotiin. Ja ennen kaikkea siellä on erittäin hyvä hengittää. Ja sitten se huoltovapaus, mikä siinä ulkokuoressa on, niin se on tietysti myöskin on ollut semmoinen loistava asia. Paikallislehdessä niin Tomi näki ilmoituksen asuntomessuista, tulevasta asuntomessualueesta ja tästä Kuningattaren rannan alueesta. Ja kyllähän tämä viehätti heti jo paperillakin se, että päästään aivan merenrantaan rakentamaan ja keskustaan kuitenkin ihan tuossa kivenheiton päässä. Ja sitten kun tultiin paikan päälle, niin kyllä se vaan vahvistui, että voi vitsi, että kuinka upea paikka on, että jospa me vielä rakennetaan uusi talo. No ehkä se konsepti sinällänsä kiinnosti, että siinä on deadline, tiukka deadline. Kaikki pitää olla valmista siihen tiettyyn päivään mennessä. Että pitää olla sisustus ja pihat tehtynä, että ei ole sitä joustovaraa sitten, niin se viehätti. Että. Joo, ja samalla tulee sitten myös tämä koko alue tulee valmiiksi, ettei asu sellaisen suuren rakennusalueen keskellä, vaan kaikki on valmiina silloin, kun muuttaa sisään. Oikein positiivinen kokemus on ollut kaiken kaikkiaan tähän asti. Että toki hirveän erilainen verrattuna siihen ihan normirakentamiseen. Että tässä on kuitenkin tämä yhteisö ympärillä. On nämä muut rakentajat ja meitä on jo vuosi sitten kesäkuussa niin alettu tutustuttaan toisiimme ja on ollut yhteisiä tilaisuuksia. Ja messuorganisaattorit on mukana tässä näin, että myöskin heiltä saa paljon apua. Me aloitettiin itse asiassa jo viime syksynä ruoppaamalla tuota rantaa. Eli se oli se ihan ensimmäinen steppi. Ja nythän meillä on täällä katto jo pään päällä ja meillä on lattia valettu. Että tämähän on ihan niin kuin kohtuullisen pitkällä, että niin kuin seuraavana steppinä on väliseinät ja sitten edetään niin kuin sisätöihin. Ja aikataulussa ollaan, mikä on myöskin hyvin tärkeä. Tämähän on silleen niin kuin työnjaollisesti, niin jämerähän vastaa siitä, että tämä talo pystytetään harjakorkeuteen ja siinä mielessä valmiiksi. Ja sitten sen jälkeen oikeastaan se loppu on hyvin paljon meidän itsemme vastuulla sitten. Kun se kivitalo pystytetään ja se pystytetään oikein, niin sitten se seisoo siinä hyvin pitkään ja sille ei tarvitse niinku kauheasti mitään tehdä. Eli jos ajatellaan tätä maailmanmenoa, niin tavallaan sellainen niinku kestävä tekeminen, niin se on niinku tosi tärkeää ja mun mielestä kivitalot on niinku just sellaista. Ennen kaikkea tälleen astmaatikkona niin se sisäilman laatu on erinomaista ja on hyvä hengittää. Lähinnä tämä on meille kahdelle rakennettu, että lapset on nyt sen ikäisiä, että vähitellen alkavat muuttamaan pois, mutta sitten on näitä villakoiria löytyy, että niitä on tällä hetkellä 3, mutta vähän semmoinen vaihteleva määrä, että niitä kavereita sitten tulee mukaan. Niin, että jos se tuntuu autiolta, niin niitä koiriahan voi aina hommata lisää sitten. Yes.